Moi! Soliferin kunnostus osa 11. Tämä jatkoo nyt sille edelliselle, mikä jäi vähän kesken. Tässä osat vaihtuu pöydällä, minä en. Lähdetään pidemmittä puheitta katsomaan, miten keula kasataan ja miten penkki tulee kasaan. Homma numero 2. Eli me kasataan tää toinen etutolppa, toinen on tässä jo kasattuna. Tän näköinen siitä tulee. Ai että, priima. Mä näytän tuon toisen kasaamisen. Tässähän on aika paljon osia. Täällä on tätä vartta, täällä on näitä muovimäntiä, suojakumia, stefaa. On näitä isompia lukkosokkia, jotka tulee tuonne putken sisään. Pikkunen apujousi tuolta. Sitten on tietenkin tämä iso jousi. Mitä muuta? Kaikennäköistä hilavitkutinta, mutta ja tietenkin uusi putki, mutta mä näytän tuon toisen kasaamisen, niin sen jälkeen kaikki muutkin osaa kasata ja siitä tulee valmis. Tämä kasaaminen lähtee, aloitetaan tästä, onko tämä nyt sitten männän tappi tai mikä tää on nimeltään. Ja sinne tulee ensimmäisenä tämä pienempi. Tää on nyt uusi. Tää tappihan on vanha. Näin päin tämä uusi mäntä. Ja siitä tulee pitämään paikalleen. Tuolla on ura. Niin tänne tulee tää pieni lukkosokka. Siinä tarvitaan lukkosokkapihdit. Niitä tarvitaan tuossa myöhemminkin. Niin se menee helpommin paikoilleen. Saisi olla tässä toisen puoliset, eli levittävät, mutta ei ole sellaisia kai. Jaa, olihan mulla. Eli tämmöiset levittävät versiot tähän näin. Näin, nyt se menee helposti. Eli sokka pohjaa asti niin, että se napsahtaa tuohon uraan, mikä tuolla on. Naks. Nyt se ei pääse liikkumaan se mäntä sieltä. Sitten tähän tulee seuraavaksi tämä apujousi. Se tulee näin päin, kapeampi pää ylöspäin. Se tulee tätä sokkaa vasten. Tähän tulee seuraavaksi sitten tämä iso mäntä. Ja näin tulee toi sokka, siis korjaan prikka, tänne väliin. Ja sitten siihen tulee kanneksi toi, se loksahtaa siihen. Mutta nämä ei tule tähän näin nyt, koska tämä tulee tonne ensiksi tonne putken sisään. Se lukitaan sokalla tonne. Ja sen sokkien väliin, mä näytän kohta, niin tulee tämä. Se tulee kyllä tähän näin päin. Mutta se tulee niiden sokkien väliin tää jousi. Toi on vanha osa, sitä me ei tarvita enää. Toi myös. Toi. Eli otetaan uusi putki. Nyt jos saadaan näkyviin yhtään, otetaan likaa. Täytyy putsaa se. Mutta tuolla on 2 lukkosokan. Se ei nyt tästä varmasti näy. Varmaan millään. Mutta siellä on 2 lukkosokan uraa sisällä. Me laitetaan ensiksi. Tuolla on se syvempi ja se on tossa se matalampi. Me laitetaan ensiksi yksi tämmönen isompi lukkosokka tonne sisään. Jolloin kun me syötetään täältä päästä tämä, niin tää asettuu siihen lukkosokkaan. Sen jälkeen me laitetaan nämä ja sitten me laitetaan toi toinen lukkosokka paikoille. Ja näiden asennus tapahtuu samalla lailla. Nyt me tarvitaan näin päin olevat puristavat lukkosokkapihdit. Taas toisinpäin. Niin tonne putken sisään vaan. Niin, että päästään tosta ekasta ohi. Sitten me vaan painetaan se niin pitkälle, että se menee tonne jälkimmäiseen uraan. Nyt se on siellä. Tiedän näkyykö tosta edelleenkään, jos mulla on joku valo, niin mä voin yrittää näyttää tosta.
Se on tuolla sisässä. Ja jos ei ole tosiaan niitä suoramallisia lukkosokkapihtejä, niin tämmöisellä hylsyllä sai naputeltua sen kivasti sinne sisään. Näin. Nyt kun me tiputetaan täältä tämä mäntä, se tulee nyt ja jää sen jousen varaan tohon. Nyt tähän väliin tulee mainitut tämä isompi mäntä, sinne prikka ja sitten siihen tulee tuo päätyjätke. Ja nämä nyt tulee sitten vaan tohon sisään ja ne asettuu tota sokkaa vasten. Ja nyt meillä on sitten näkyvissä toi ulompisokka. Tällä ei nyt sinänsä ole väliä, onko tämä nyt vielä sisässä vai ei, mutta nyt me laitetaan tuo ulompisokka sitten pitämään toi mäntä paikallaan tuohon. No. Nyt ne on siellä. Otetaan mäntä takas, tai männän varsi takas tänne. Eli nyt tää on tän apujousen varassa. Tässä tuntuu tää jännitys. Tänne päähän nyt tulee sitten tää iso jousi. Ja sitten tänne tulee tää. Mulla ei nyt ole ne O-renkaat katos tässä jossain vaiheessa tässä välissä. Mä etsin ne O-renkaat vielä. Tohon tulee siis O-rengas tietenkin, että se tiivistää ton putken, ettei ne öljytty sieltä pihalle. Niin, tämä nyt vaan ruuvataan sitten tähän kiinni. No. Nyt se niin kuin pysyy steadisti siellä. Sitten tänne päähän tulee tää holkki. Ja sitten tänne tulee tänne putkeen. Sen jälkeen se tulee tuolta kiinni tuon holkin kanssa. Näytän kohta, mutta sitä ennen. Tästähän nyt puuttuu, mä otin sen ennen maalaus, sen Stefan pois. Tämähän on se yleisin huolto, mitä näihin tehdään, jos ei tehdä mitään muuta, niin vaihdetaan tää uusi Stefan. Eli nyt mä lyön tän tähän kiinni, mulla on tuossa sopivan kokoinen hylsy. Eli tuon Stefan ulkoreunan kokoinen hylsy, millä mä sen lyön siihen, mutta mä vähän rasvaan sitä ensiksi. Nyt siellä on tiiviste. Stefa. Ja mä käytän tätä forkoilia, mitä mä tuun käyttää sit tuollakin, niin sitä mä käytän tosta liukasti ja sitä on syytä laittaa tohonkin valmiiksi. Niin ei rikota sitä tiivistettä sitten, koska nythän tää on uusi tiiviste, tää on aika tiukka. Mikä pitääkin olla, niin sit se pitää ne nesteet siellä sisässä. Yksi hankalimmista kohdista on se, että kun me kiristetään tätä pohjamutteria, niin tämähän pyörii. Dang, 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 dang. Eli tätä täytyy painaa samaan aikaisesti, jolloin se painuu tuota jousta vasten, niin silloin tämä pysyy aika hyvin niin kuin paikallaan ilman, että se pyörii, niin se on tyhjää ja me saadaan se kiristettyä. Eli se on semmoinen, koska me ei saada pidettyä tätä kohta enää niin tos mitenkään. Ja nyt me vaan sitten laitetaan tää tonne putkeen. Noin se lähti menee sinne. Ja pidetään koko ajan tää niinku yläasennossa. Ja sinne se tuli. Nyt me haetaan se vaan kohdalleen tosta. Ja sitten me laitetaan tää kiristysmutteri. Tähän tulee vielä tää pölysuoja. Sitten nyt mä sain siis napsautin tonne pohjaan asti ton pölysuojan. Sitten tänne vedetään vielä tämä rengas tälle. Näin. Tästähän kulkee vaijeri läpi, sen takia tässä on tää rinkula. Mutta se on nyt valmis. Mun täytyy vaan tosiaan kaivaa nämä O-renkaat jostain. Mulla oli ne näkyy ehkä videolla. Ne on se sittemmin kadonnut. Jossain ne on. 3 hours later. Mä katoinkin tilauksen ja
Eihän mä ollut tilannut näitä O-renkaita ollenkaan. Mutta täältä löytyi valikoimasta suoraan oikein kokoiset O-renkaat, mitkä on riittävän paksut, että ne tiivistää. Niin mennään niillä. Mä en tiedä, onko näihin mitään virallisia edes olemassakaan, mutta ne oli oikein kokoiset ja nämä on niinku mallia tiukat, mutta musta tuntuu, että ne saa ollakin. Joo, keulaöljynä me siis käytetään tämmöstä ihan forkoilia. Tää on nyt 15V, eli ns. Vähän jäykempää. Pajolissa voidaan käyttää 10V tai 15V. Käytetään nyt tota vähän jäykempää versiota. Ja se määrä, mitä sinne tulee, niin se on 1,4 desiä. Eli sen verran me nyt kaadetaan sinne per vaimen, niin se on about siinä. Ja sitä ennen meiltä puuttuu täältä noista öljyn tyhjennysruuveista, niin puuttuu noin. Nämä ei ole kiinni ollenkaan. Täältä puuttuu noin tiivisteet. On ehkä syytä laittaa tässä kohtaa paikoilleen. Noin. Ideahan tässä on se, että me kaadetaan tonne öljyä ja sitten me pumpataan sitä samalla vähäsen ennen kuin me laitetaan tää tulppa kiinni, niin että se ilma pääsee pois. Sen pitäisi painua tonne alas ja ilmat tulla sieltä pois, sieltä alhaalta. Eli ne kaadetaan tosta yläkautta. No niin, nyt meillä on suppilo. Helpottaa nyt ehkä vähän tätä kaatamista. Nyt me varovasti pumpataan sitä. Sitten kun sitä on ilmattu riittävästi, niin sitten me voidaan kiristää toi. Nyt se käytännössä ei enää vuoda. Ai että tuntuu hyvältä. Nyt me kasataan tää keula. Tässähän ei ole sinänsä mitään ihmeellistä. Alakolmio, yläkolmio ja pumput tulee sitten näistä reistä. Tänne tulee tähän mittaritelineeseen, tähän tulee tuohon pumppujen ympärille. Täällä on alun perin ollut tämmöiset kumit. Nämä laitetaan tänne paikoilleen. Nyt siellä on nämä kumit. Niin ne menee nyt tuonne putkeen. Sitä täytyy vähän voidella noita, että ne on aika tiukat sinne. Ja näissä sama juttu, niin snadisti avaa noita. Niin pääsee paremmin ujuttaa ne tonne sisään. Niin laitetaan tuosta alaputki. Sitten sinne tulee tää kolmio, joka tulee nyt tietenkin eteenpäin. Mä en laita sitä nyt ton syvemmälle vielä. Sitten meille tulee toi päälliputki. Mutta tää nyt kannattaa jättää vielä auki, koska tuohon tulee runko väliin. Ja tää tulee vasta sen rungon päälle. Nyt meillä olisi aika lailla siinä keulan kasassa. Tuohon tulee mittari ja tuohon tulee sitten etuvalo, mutta ne laitetaan paikallaan. Niin siinä keula olisi. No sitten alkaa seuraava kokonaisuus ja se on tää penkki. Jos olette kattonut aikaisemmat jaksot, niin tässähän oli enemmän ruostetta tässä rungossa kuin mitä tässä oli peltiä. Nyt tää on ihan prima. Eli siihen meidän olisi tarkoitus nyt pultata nämä pehmusteet. Tää on alkuperäinen pehmuste. Mä oon hienot tästä pohjasta. Tää on mennyt kasan ajan myötä ja mä oon hienot tästä pohjasta. Mä muokkaan tätä nyt vähän siitä alkuperäisestä. Tää on alkuperäinen. Se on putsattu vaan. Tän yksi suurin ongelma selkeästi on, että tämähän ei pidä vettä tää NS-nahka. Joten tästä tulee pesusieni tästä. Silloin kun mä pesin tää about niinku viikkoja kuivi. Täällä ihan kuivassa tilassa. Eli se on issue numero 1. Siitä irtoaa aina vettä ja se on pesusieni. Se miten mä ajattelin nyt tämän ratkaista ensimmäisenä, kun tää on pikkasen madaltunut, niin mä korotan sitä yhden tämmöisen telttapatjan verran
Ja tämähän on sellaista, joka ei ime vettä. Ja se tulee tonne pohjalle. Ja näähän tulee rungon päälle. Mä liimaan nää tähän kiinni. Mutta se mitä mä nyt modaan huonekaluista tuttu mekanismi, niin huonekaluissa on asennuksen helpottamiseksi sekä myöskin veden pitävyyden takia, niin niihin tulee tämmönen ohut, todella ohut muovikalvo, jolloin tämä kun taitetaan tänne alle, se helpottaa tämän asentamista. Ja sen lisäksi, niin vaikka tästä pääsee vesi läpi, niin se ei imeydy tuohon pesusieneen. Eli niin mä nyt ajattelin tämän tehdä. Pysyy penkki kuivana. Sen verran mä vien tähän, kun tää on vettä läpäisemätön, kun tää on alkuperäiset ilmareijät, niin mä teen tähän samat ilmareijät, jolloin se pääsee hengittämään alapuolelta, mikäli tarvis. Sitten täällä päässä on ollut lisäksi tämmönen, nyt vähän tämmönen homepilkkunen ja kulunukki, tämmönen pehmike. Tämähän on vaan, että tää istuu nätisti oikeastaan. Mä tein tämmöisestä, onko tää nyt jotain solumuovia, mitä äänijärjesteenä käytetään, niin tähän liimataan nyt uusi, niin saadaan näille reunoille asti. Tuo alkuperäinen ei tulisi enää riittää, koska se on vaurioitunut. No niin, nyt kun me ollaan saatu tää pehmuste paikoilleen, se on tommonen hyvän tukeva, niin sitten olisi nämä listat. Näähän sitoo sen koko paketin kasaan. Eli sillä kiristetään nämä reunat molemmin puolin, kun tähän tulee nämä listat, niin se kiristää sitten tämän nahan paikoille ja pitää sen paikoille. Täältä se liimataan. Täällä on tämmöiset pienet tabit, mihin painetaan vaan tuosta läpi, mutta mä vedän ne viimeisenä. Ja tästä täytyy varmaan vähän lyhentää, että tätä nahkaa tää menee nyt tämän kiinnikeraudan päälle, niin tuosta täytyy vähän lyhentää, mutta periaatteessa tästä sivuiltakin voisi, mutta eipä siitä ole paljon haittaakaan, vaikka se jää tonne väliin. Nämä listat tulee kiinni näillä tämmöisillä pienillä hassunmallisilla ruuveilla, jossa on tämmönen pyöryläkanta, ja tässä listassa tossa on kohta, mistä nämä saadaan. Siellä on aina yhdessä tämmöinen kohta, mistä nämä saadaan tänne sisään, ja sitten nämä, kun on kaikki siellä sisässä, niin sitten toi painetaan tuohon paikoille ja kohdistetaan. Sinänsä simppeli, mutta tämä pitää lyhentää tämä lista. Mä ajattelin tästä tehdä nyt 31 senttisen, mulla ei ole mitään muuta perusteita, kun visuaalisesti se oli oikeimman näköinen. Se menee aina täältä aika pitkälle reunaan ja täältä se jää vähän, eli se ei mene ihan tänne taakse asti. 31 senttiä mun mielestä vaikuttaa hyvältä. Lyhennetään. Tässähän toinen pää on tämmöinen pyöristetty jo, mutta pyöristää sitten leikatun pään. Tai toista ei ole varsinaisesti edes yritettykään. Se on vaan saksien jäljiltä. Mutta tämmöisen samanlaisen pyöristetyn mä ajattelin tehdä siihen. Ja sitten tää vielä kiillotetaan tämän rosteria, siis ei mitään muovikromia niin kuin siinä oli itse asiassa alun perin. Nyt nämä listat on leikattu pituuteen ja mä niitä kiillotinkin jo. Näistä pyöreistä päistä tuli mun mielestä ihan hyvä, että mä treenasin täällä ylijäämäpätkällä ensiksi, että mä hallitsin tekniikan. Eli tässä pitää tehdä ihan pyöreä, sit naputella vasaralla varovasti ja oikeastaan se on siinä. Sitten kuten näkyy, niin tuossa on kiillottamaton pinta ja tuossa on kiillotettu pinta, niin se saadaan kiiltämään jälleen sitten. Mutta en enää tiedä edes kumpi on se ns. Alkuperäinen pää ja kumpi on mun tekemä, mutta ne on hyvät. Nämä tulee tähän nyt kiinni. Nyt täytyy vaan, tää on nyt ehkä se vaikein paikka, koska näihin pitää tehdä reiät tähän nahkaan. Eli täytyy tehdä niin, että tätä kiristää, mutta ei liikaa. Että nuo saumat tulee tavallaan kohdalleen. Ja sitten sen jälkeen pitäisi saada molemmille puolelle reikä. Tässä on nahareitin. Mä ajattelin, että mä vedän tuolla piikillä ensiksi siihen reijän ja
Sitten sen jälkeen vedän tolla, niin se ei lähde niin sanotusti repeämään, kun siinä on tommonen täsmällinen pyöreä reikä, mutta tästä suoraan mä en kyllä pysty ikinä kohdistamaan sitä siihen, missä se reikä oli, ne on niin pienet. Sitten lähdettiin venyttää sitä nahkaa siihen ympärille ja samalla mitattiin koko ajan, ettei venytetä toiselta puolelta liikaa, että mitat pysyy samoina molemmin puolin, eli että se penkin päällys on keskellä. Nahareitteellä tehdään reijät niihin, ja mä käytin tosiaan tuota piikkiä ja sitten tuossa myöhemmin semmoista pienempää piikkiä, jolla mä tein ne reikien paikat sinne ja sitten tehdään ne varsinaiset reijät. Sitten laitetaan nuo kaikki nastat sinne ja sama toiselle puolelle seuraavaksi, niin saatiin myös se sisäpuoli sieltä, eli kiristettiin jälleen sitä nahkaa ja tehtiin merkit ja reijät. Sitten alettiin leikkaa näitä ylimääräisiä pois tuolta, niin ei häiritse siellä. Pitkän ähellyksen jälkeen nyt ollaan vihdoin valmiit. Eli mä lyhensin nämä reunat nyt sopivan mittaisiksi. Siellä on reijät oikeassa kohti, jolloin tää on nyt suorassa ja tää on pinkeä. Eli nyt enää olisi oikeastaan ainoa. Toi painetaan tohon sokkaan kiinni. Tämä liimataan tonne, mutta sen mä vedän ihan vikaksi ja mä puristan sen sitten liimauksen jälkeen näillä tuolta sisäpuolelta liimataan. Mutta sitä ennen niin nyt nämä listat paikoilleen. Eli mä otan noin ruuvit kiinni, auki siis, ja ujutan ne tonne väliin ja sit mä laitan ton pakettina tonne ja kiristän takapuolelta. No tästä penkistä tuli tällainen. Tää on nyt oikein topakka, eikä pitäisi imeä nyt vettä. Ja käytettiin ohutta muovia, niin tää ei myöskään ritise. Sitä varten on olemassa sitä varten käyttöön olevaa muovia, joka ei ritise. Mutta estää silti veden pääsyn siitä. Nämä kromit viimeistelee tän kyllä hienosti. Keula meillä on täällä nyt ihan valmis. Se odottaa vaan puntausta. Eli ensi jaksossa me aletaan lyömään osia kiinni runkoon, koska meillä on kaikki kokonaisuudet valmiina. Eli nyt tämä valmistuu käytännössä yhdessä jaksossa. Tähän lyödään kaikki meidän valmiit osat. Moottorit, vanteet, keula, penkit, tankit ja sitten nuo pikkuhirppeet kiinni. Meillä jää enää sähköt ja moottorin säätö. Mutta katsotaan ensi jaksossa, kuinka pitkälle päästään. Kiitos, palataan.